Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Ookamin baariin. Minun nimeni on Ripula ja meidän on tullut aika jatkaa etsintähommia. Meillä on koirat hukassa ja ne täytyy ne löytää. Siitä me apua. Siitäpä se sitten lähtee. Lähdemme löytämään. Elikkä se mehän olemme löytäneet 5 koirasta 2. Sitten meidän täytyy ne löytää laskelmieni mukaan vielä 3. Eikö se näin vähän ole? Tämä on vähän mystinen juttu, kun se tuossa nyt kovasti haluaa vilkutella. Tää tuolla on. Missä tuolla? Ei sille ole ketään. Tämä ihme talismaani, vai mikä tämä nyt olikaan, on aivan sekaisin. Sekaisin kuin heinämies. Eiköhän se sitten ole tuolla, missä me silloin jo käytiin etuajassa. Mennään sinne uudestaan. Näin meidän täytyy tehdä. Kakka kaikuu! Mitä pyrskattiin? Let's go. Täältä me menemme. Terve! Oh, väärä nappi. Anteeksi, tuota... Eikö, taas väärä nappi. Anteeksi, tuota... Mitäs tää tekee? Okei, ei! Okei. Nyt lähtee. No niin, joo, kyllä. Onneksi minä muistan tämän pelin näppäimet kuin omat tassut. Kyllähän minä en nyt sellaisen muista. Sulla on täällä joku ongelma vai miksi sulla on täällä huutokysymys? Eikö ajatusmerkki? Moi! Mitä kuuluu? Kuraisi sinun. Minun isäni, eikö isoisäni sanoi, että tuolla on Celestial Plane. Sinne kaikki jumalat menee. Minä en tiedä. Kaikki on hieman kaukahaettua, jos minulta kysytään. Menemme tästä näin. Tästä. No. Sitten. Täälläkö on jossain? Mitä? Ei täällä olekaan mitään. Minua on huijattu. Kuka huijasi minua? Olet sinä. Tämä on suuri mysteeri. Näyttää siltä, että minä en tiedä yhtään mistään mitään. Kyllähän se näin vain on. Apua! Minä olin hukassa. Tuohon suuntaan. Hyvä, kuinka alas täällä oikein voi mennä? Okei, kokeillaan. Olen Nero! Joo, hieno. Hei, moi, haluat sen ruokaa? Sinulle se kelpaa kala. Kyllä, olin aivan oikeassa. Ole hyvä. Se oli juuri sinua varten. Minä valmistin sen juuri sinua varten. Juuri tätä tilaisuutta varten. Sinua minä olen etsinyt. Kolmas koira. Vihdoinkin minä löysin sinut. Sitten on vielä 2 jäljellä. Mä en oo koira. Senkin ryöväri. Sinä varastit minun ruokkani. Oh, kamalaa. Mitäs sinä julkijat noin teidän? Joo, kiitos oikein kovasti. Okei. Okay. Räjätetäänkö me tää pommilla, kun mie en muista? Mitä? Eikö tämä mukaan olisi sellaista pommia? Herra jumala, kun se jysähti nopein. Hello, saaks mä eka lainata sun tavaraa? Saaks mä lainata sun kamoja? Avaa. Kiitoks oikein kuvasta. Hyvää päivää. Hei! Mitä koira tekee täällä? Sehän heiluttelee häntää myös. Se on varmasti Canine Trackerista johtuva. Mikä tuo on? Laittakaa minulle hieman ruokaa. Olen nälkäinen. Voi Jeesus. Miksi nämä saakeli kärpäskätkät haluaa ruokaa? Anna ruokaa. Nälkäinen olen. Voi Jeesus, miksi nämä kärpäset haluaa ruokaa? Okei. Okay. Sinä haluat... näitä. Sinä haluat herppäjä. Ole hyvä. Kala. Et halua kalaa. Mutta kun meidän ruoka loppuu kesken. Voi ei. Voi, haluatko sä syödä tän? Ei sille kelpaa. Hyvä, osaa tätä. Meidän täytyy kyllä hommata kohta lisää lihaa jostain. Koska nyt me tarvitsemme tämän jälkeen vielä 2 koiraa.
Joo, kiitti oikein kovasti. Missä saamme vihaa? Ai sä sä tuon... Mä olet luovuttaa takaisin. Moi. Minä olen täynnä. Hyvää päivää. Minun nimeni on Kanin Warrior Rei. Nyt kun olemme esittäytyneet ja vatsani on täynnä, niin minä palaan mestarin luo. Kuulet sä, Aimi? Hei hei, nähdään taas. Voitko kuvitella? Voitko edes kuvitella tätä asiaa? Voitko? Minä en ainakaan voi kuvitella tätä asiaa. Mutta voitko sinä, Aimi, kuvitella tätä asiaa, kun minä en millään voi kuvitella. Okei, nyt on... Seuraava koira on missä aika kaukana, koska tuollaista punaista näyttelee. Näyttelee punaista. What is this? Mitä sieltä löytyy? Väärä kohta. Mitä sieltä löytyy? Pakapapum. Sieltä löytyy pakapapum. Mitä? Mitä te teette? Anteeksi. Mikä tuo nyt oli? Ai tänne pääsee eteenpäin. Miksi ei kukaan kertonut minulle, että tänne pääsee? Ai tää on tämä paikka. Tuolla on toi... Sussu on tuolla. Joo joo. Sussuhan se siellä. Sussus. Kuka haluaa ruokaa? Haluatko te siemeniä? Ei sitten. Ei no siemeniä. Apua, mennä siemenetkin loppuun pian. Kaikki loppuu. Mitä me nyt teemme? Emme voi selvitä tästä. Oi ei. Meidät syödään vararikkoon. Hyvät naiset ja herrat, meidät syödään vaararikko. Vaararikko. Vaararikko syödä meitä. En minä halua purasta lintua. Miksi minä puraisin lintua? Näytänkö minä joltain tyypiltä, joka pureskelee lintua? Kuka sinä oot? Minun nimeni on Herra Pampo. Nyt olen kyllä vahassa pulassa. No voi mitä mikä se on se, sehän on superkoira, eikö siis susi? Minä olen todella vaarallisessa tilanteessa, koiruudeni. Minä olen kräftäjä ja minä työskentelen bambun parissa, kuten näit. Mutta minä en saa minkäänlaista työtä tehtyä juuri nyt. Katsos kun... Sinun... Tämähän ei ole sinun ongelma, susi, mutta... Craftsman Mr. Bamboo. Voi veljet! Onpas siinä melekoneen... Melekoneen kaveri. Hei, sinä siinä pipu elukka. Kuuntelepas vanhan miestä, eiköhän? Haluatko kuulla vanhan miehen ongelmia? Minä aina keräilen bambuja Sasa Sanctuariin takapassissa. Mutta minä en ole päässyt sinne viime aikoina. Sparrow-klaani yhtäkkiä vain sulki sisäänkäynnin Sasa Sanctuariin. Ja nyt minä... miten minä voisin craftata minun pampujani? Minä olen vanha mies. Ja sinähän se, eikö siis hän, mitä? Kaikki on, se on kaikki, mitä minulla on jäljellä. Vielä pahempaa tästä tekee sen, että festivaali on ihan kulman takana. Yleensä minä myyn minun töitäni siellä, mutta nyt minulta loppuu aika. Voi rähmä. Eihän se nyt ole maailmanloppu, pappa. Mihinkäs me nyt ollaan? Okei, se kannuttu Imi. Voi ei. Voi miten kamalaa. Kyllä minä vain sanon. Pampu Sasa Sanctuarissa on täydellistä minun työlleni. Mutta Sparrow-klaani on sulkenut sen sisäänkäynnin sanaakaan sanomatta. Minä haluaisin tehdä vähän pamputavaroita. Minä olen vanha mies. Minulla ei ole muuta jäljellä. Oi ei. Aika loppuu. Mitä minä nyt teen? Mitä minä teen? No en minä tiedä, saakin minä menen tänne. Mikä ihme tuo oli, mihin toi näytti? Outo maaginen portaali. What is this place? Olette saaneet bamboo suitin. Crunch ja tasty vakaataple. Filla astral putsi ja good deal. Verran. Hyvän deal. Voi perhana! Sinähän saat vatsasi kipeäksi, kun syöt tuollaista. Voi... Oi pylly, ei saa. Ei saa. Ei saa syödä sitä. Mitä? Mikä se on?
ei saa syödä sitä. Minä sanon, että ei saa. Ei saa. Ei saa. Ei saa syödä. Minä kiellän sen. Minä kiellän sen erittäin jyrkästi. Minä kiellän sen sinulta, Amy. Minä kiellän sen. On hyvä, on hyvä. Kiitos. Minä jo luulin, että sinä et hyväksy minun kantani, mutta sinä hyväksyt sen silti. Joo, kyllä. Okei, what the heck is this? Wow, sepä on vasta onkin Pampu. Mitä? Joo, se herra Pampu todella rakastaa työtänsä. What? What's happening right now? Oh. Oh. It is a doggy. Voi ei, mitä koira tekee täällä? Sehän heiluttelee häntäänsä. Mikä tuo on? Anna ruokaa. Olen nälkäinen. Voi Jeesus. Miksi nämä kärpäsjätät haluaa ruokaa? Minä en tule ikinä ymmärtämään. Anna ruokaa, olen nälkäinen. Voi Jeesus, minä sanon kohta. Minä, vaan sanon aika suorat sanat ja ennen pitkään. Jossain kohtaa. Minä varmasti sanon kyllä ennen pitkään todella suorat sanat. Kiitos, minä rakastan ruokaa. Voi Jeesus, kyllä minä vaan sanoin, että olette te karvaturit kyllä kummallisia, kummallisia veijareita. Kyllä täytyy sanoa. Minä olen täynnä. Kaniini varjortsi. Joo, minä sanon. Nyt kun minun vatsani on täynnä, minä palaan minun mestarille. Kuulitsi, Amy? Voitko sinä kuvitella, Amy? Voitko kuvitella? Siis voitko? Hei, Amy! Miten monta kaniinivarjoria meillä on? Ehkä minä pitäisi mennä puhumaan Prinsessa Fussille nyt seuraavaksi. Minun mielestä meiltä puuttuu vielä yksi, mutta jos olette sitä mieltä, vai olette te sitä mieltä, saadaanko nähdä. Mutta kysymys kuuluu, että miten me päästään pois täältä. How? Eikö niin? Kamala, miten me pääsemme pois täältä? Oi, tänne on avautunut tällainen tie pois meille. Hieno homma. Puhutteko jotain muuta nyt, kun olette täällä pihalla? Hei, minne täällä oikein meni, kun sä minne viimeisin päällä. Okei, tämä selvä. Tuli halvinaisen selväksi. Meidän täytyy käydä nyt kyllä kaupassa. Onks tää kauppa? Moi. Mitä kuuluu? Halo, kuuluuko? Minä halusin tehdä bisnestä, mutta monsterit ja paniikki aiheuttaa ongelmia. Ehkä minä vaan täällä sitten olen. Oletko sinut lähetetty? Eikö hä? Joo, teetkö sinä vähän soppailua mestarisi vuoksi? Haluatko sinä tehdä soppailua? Kyllä. Käytettiinköhän näitä vain myymiseen? Mä en oo varma. Ehkä nää on vain myytävää varten. En tiedä. Mä en oo ihan varma, joten myydän niitä ainakin sen verran, että meillä jää jokaista yksi. Jos näitä vaikka pitää kerätä. Ei minä tiedä. Minä muista, ei mitään hajua. Souvenir from famous people in Kusavilla. Mikä sen käyttötarkoitus? Mutta että ostetaan se. En tiedä mikä se on, mutta ostetaan se. Mitäs? Gold dust. Powder made from golden earth. And unleash the pulsor. Unleashes the potential of weapons. Anteeksi, mitä? No niin, täältä saadaan. Ostetaan siemen. Oho. Ostetaan siemeniä, ostetaan lihaa. The Infinity Stone. Inkstone with limitless source. Temporaarillisesti nauttii infiniittisestä inkistä. Jahas, että sellaista. Vai että sellaista meininkiä? Sellaista. Näitä oikein on tullut käytettyä hirveesti. Eiköhän jossain kohtaa tullut jouduta käyttämään näitä kaikenlaista, mutta ei nyt kyllä tässä kohtaa tarvitse. Joo.
tallennetaan ihan muuten vaan. En tiedä miksi tässä nyt, kun kerran ollaan, niin tallennetaan. Joo. Joo, näissä sen täytyy olla. Näissä sen täytyy vaan olla, sanon minä. Okei, nyt mennään sitten tänne. Pokko, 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 pokko. Anteeksi, neiti prinsessa vai mikä sinä olitkaan. Tässä on nyt sellainen pikku ongelma, että meidän täytyy tulla puhumaan sinun kanssasi. Se on se ongelma tässä. What's happening here? What's going on? Oh no! Mikä sinua vaivaa? Hei, Amy! Mikä tuota oikee? Miksi tuo tuijottaa sinua niin tuimasti? Luulen, että se on huomannut sinun honey trackerin. Hei, mikä tuo on? Minun mestarini, Princess Fuse, on kutsunut minut. Mutta ensin minä haluan yrittää. Haluan katsoa, onko sinusta. Eikö joo, onko minulla voimia enää? Eikö siis, kun minä olen matkannut, niin minusta on tullut todella voimakas. Kuulit sä, Amy? Princess Fuse välti minun liittyvän hedelmättömän taisteluun. Mutta minä haluan todistaa, että... Haluan tietää, että sinulla on oikeus kantaa Canny Trackeria. Voi sinä senkin pikku rontti. Nyt sinä saat turpaa, kun sinä alat jumalten kanssa tappelemaan. Hyvä on, antaa mennä senkin kärpäsapina. Oletko valmis, furbooli? Eikö olekin, olet sinä? Taistellaanko? No ei, joo kai. Minä en antaudu, minä en perään. Taistellaan. Jep. On vain yksi oikea vastaus. En tiedä kuka tämä kärpäs sakeli... Tämä itikkapesä oikein luulee olevansa, mutta nyt hän saa turpaa. Hän saa kokea oikean jymyylletyksen. Hyvä on. Hyvä on. Minä taistelen. No, ei ole not kill me. Okei, tehdään näin. Sillä ei lähtenyt enkka. Sillä ei lähtenyt enkka. Sillä ei lähtenyt enkka. Okei, tavellaan. Saako nyt? Antaa tulla. Ei, ei, älä koske minu. Mitä sä nyt aiot? Mitä virsket? Ei, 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 mä en osaa nappia. Eikö tosta tää haukka? Stop it! Okei, meidän täytyy pysäyttää se. Okei, nyt mä ymmärrän. Aika simppeliä. Meidän täytyy vain pysäyttää se ja antaa se. Trums! Minä tapaan sinut! No, ei! Don't touch me. Nobody can touch me. Onko tässä näin, ettei tähän toimi enää? Ops. Oi se ei pysäyttä! Ei! Lopeta! Sen grontti! Kuinka julkeat? Minä haastan sinut epäreiluun taiskin kakseluun, vaikka sinut taistellaan jo. Oh shit! Okei, okay, R2-osasta väistää. En minä muista enää mitään. Bum bum bum! Nyt rauhoitut! Minä en rauhoitu kanssa! Antaa tulla vain! Mitä? Joko? Vai? Sinä rontti! Apua, okei! Me voitimme sen, me sen. No, mihin se meni? Don't die on me! Don't die on me! Joo, olet todellakin sen arvoinen vastus. Taistellaanpas sellaisessa, missä enemmän tilaa. Enemmän tilaa tarvitaan. Kuulit sä, Amy? Kuulostaa hauskalta. Tällä kertaa... jotain duunataan. Antaa tulla! Sinä tulet toivomaan, että... Eiköhän... Toivot, että sinä menet takaisin prinsessa Fussin kanssa.
häntä koipien välissä saas. Hei, odotas. Jos hänet on kutsuttu prinsessan toimesta, niin ehkä tämä on yksi Satomi Kanine varjoreistaa. Ah, mä luulen, että sä tajusit sen. Kanine varjort, hei! Minulle riittää pelleillä teidän kanssa. Nyt te saatte tuntia todellisen Satomi voimaorbin vihan. Satomi Power Orb. Bah, antaa tulla koiran hengistys. Me emme pelkää. Tei! Minä luulin, minä kuulin, että jotain on tekeillä. Te kaksi taistelitte, etteikö taistelleet? Aha, mekö taisteltiin mukaan? Totta kai ei tietenkään taisteltu. Meillä oli vain ystävällistä painimista käytössä, tiedätkö? Katso, kummassakaan ei naarmun naarmua. Hyvä on. No, ainakin meillä on nyt 500 pavoa. Mutta sinä olet ollut tuuma koira. Etkö olekin? Miksi te ette tulleet kotiin välittömästi, kun minä kutsun teidät? Hei, prinsessa! Mikä nää Satomi Power Orb-juttu nyt oikein on? Mikä tää on? Jokainen Satomi Kanine Warrior kantaa erilaista orppia. Satomi Voima-orbit ovat Satomi-talon suurimpia aarteita, kaikkein suurin aarre. Minä tarvitsen orppia, jotta minä voin päihittää Crimson Helmen barrieri. Mutta Kanine Warriorit eivät koskaan kuutella, kun minä kutsun heidät takaisin. Ja niin, kolme niistä. Joo. Kolme niistä jotain on kohtaa. Jotain on tapahtunut niille. Täh! Eiks näitä eiks meillä... Eikö viisi pitänyt olla tarpeeksi? Anteeksi, mitä? Mutta kukaan ei voi... Ketään ei voi lähettää. Lähettää auttamaan heitä. Oho. Hei! Mikä tuo katse on, lady? Oi veljet. Ok. Ymmärrän. Me etsitään loput, joo. Kaiken kaikkiaan sanoisin, että... Mehän saadaan ne kaikki takaisin ilman naarmun naarmuakaan. Ihanaa! Minä olen ikuisesti kiitollinen teille. Minä tiedän, että... Minä tiedän yleiset paikat niille kolmille kanine varmaille. Minä merkitsen ne teidän karttaan. Jahas, Easter Nippon. Me olemme siis täällä tuolla alhaalla. Ja nuo ovat tuolla noin. Selvä homma. Eli meidän täytyy suunnata pohjoiseen. Kyllä, näissä täytyy olla. Hyvä on. Hyvä on. Sinulla on kännyt, Racker. Ja palaa tänne, kun olet näyttänyt sen heille. Mikäli he eivät ole haavoittuneet tai mitään pahempaa. Kiirehdi pyydän. Meidän täytyy saada voimaorpit takaisin ja murtaa barrieri. Okei. Tämä hoituu helposti. Oletko sinä asiasi? Missä sinä oikein synnyit? Joo, nyt kun mietitään. Missä sinä oikein synnyit, Amy? Kukaan ei tiedä, ei kukaan. Sinä kannat outoja merkkejä ylläsi. Onko se joku uusi tyyli? Hah? Jaa, nuo punaiset merkit. Enpä usko. Nippon on täynnä pahuutta. Meistä ei ole mitään vastuska. Voi Jeesus, sinä oot ihan oikeassa. Siksi sinun täytyy auttaa meitä. Kanina varjuri, joo. Eivät ole vielä kokoontuneet. Joo, ei täytyy, eikö mitään, mitä minä sinun selitän. Kuulit sä, Amy? Hypokriitti. Eikö, joo. Tekopyhä katka. Joo. Olet arvoisin vastus. Me taistelemme taas jonain päivänä. Olet täysin varma, eikö sä oot olla varma siitä? Amy voittaa sinut ja Amy on sinua vastaan milloin tahansa. Vai mitä, karvapallo? Yeah.
Viimeiset ovat ulkona kylästä. Käytä karttaasi. Sinulla on käytettävä karttaasi. Ymmärrätkö sinä? Etkö sinä ymmärrä? Kyllä minä ymmärrän. No se on hyvä. Minä olen niin, että sinä et ymmärrä. Minä pelkäsin pahinta. Onneksi sinä ymmärrät. Onks tää sun tämmönen oma höskä? Minä olen... Apua! Enkö minä saa istua hänen valtaistuimelle? Minä olen Muumilaakson uusi kuningas. Minä, oh! Minä tässä. Voinko sinä piirtää itselle viiksi? Minä olen... Pidetään minulle kruunu päähän. Mitä pirskattia? Okei, tähän kaunis tiaro. Oh yeah, katso mun hiustyyli, aika cool, eikö se ookki? Mitä? Mihin se katosi? Kamalaa, mihin se katosi? Okei. Riittää pellely, meillä on muolima pelastettavissa. Meidän täytyy pelastaa koko maailma, joo, niin näin se on. Elikkä se barrier on ilmeisesti tuolla sitten, jos minä oikein ymmärrän. Virkastaa silti ihan vain uteliaisuuttamme. Katsotaan mikä tämä paikka on. Juhu, what is this place? Uteliai. Oh! What is this place? It is a very magical place. Kiintoissa. Hyvin kiintoissa. Käydään tuolta kaivelemassa vähän. Äläkä kaiva nenää. Pakata puun. Sadaa! Magic. Magic. Magic voimaa. Kato hevon. Ha! Siinä saikin. Kuka pitää meteli? Aitala apinoita. Haluatteko te ruokaa? Te saatte minulta. Papapopopipipapa. Saatte minulta. Banaaneet, ei sitten. Saatte minulta banaaneet, olkaa hyvä. Kiitoksia, oikein kuvasti. Onpas mallasta. Hyvin erikoislaatuista banaania, vaikka itse sanoinkin joo. Me emme uskalla mennä tuonne, emme. No emme tietenkään. Voimme silti, minä haluan kurkistaa. En tiedä, jos täällä onkin jotain ekstraa. Vaikka luulen, että tämä on juurikin se, missä on se barrier, jonka tuo linsessa haluaa pois. Gels, Galesrine. Joo, siltä se vähän vaikuttaa. Sillä se vähän vaikuttaa, joo. Tältäpä se näyttää. Hei! Mikä tää jätkä on? Minä näin hänen lävitsen. Kuinka te voitte nähdä minut? Minä olen jatkunut. Olen maan... Maan jumittama ja sama en keksi sille järkevää suomalaista sanaa. Henki, joka tätä paikkaa kummittelee. Joo, kyllä näin sen täytyy olla. Siitä on pitkä aika, kun olen... Olen matkannut tähän suuntaan. Eiköhän? Joo, pitkä aika kukaan on viimeksi tullut tänne. Joo. Maan boundama spiritti jatsu. Minun silmäni ovat feilanneet minut. Minä en enää näin. Sen sijaan minun sisäinen silmäni pystyy näkemään henkilön sisäisen muodon. Sinä näytät olevan joku neitokainen. Eiköhän kaikkein reiluin neitokainen. Se voi mahdollisesti... Mikä mahdollisesti tuo sinut Gelsrainille? Sinun täytyy jättää tämä paikka, sillä se ei ole enää mikään jumalten pyhimys. Se on nyt kirottu ja hirvittävän olennona kontrollissa. Tämä ei ole paikka millekään hyvälle neitokaiselle, kuten sinä. Vai että semmonen? Mikä hyvä kiltti neitokaina? Puukohan sinusta karvapallo? Se on hauski asia, mitä minä olen ikinä kuullut. Häh? Hei, mitä tämä on? Näyttää siltä, että Maidenilla on pikku ipana mukana. Onko kyllä viimein saamassa loppuunsa aika jotain? Mitä sinä oikein selität? Ethän sinä vain meinannut minua?
Anteeksi. Mount Kamiti on siun sinne apua, miksi minä heiluin näin kovasti. Sacred Mountain Overlookin takapassia. Se on Divine Windin lähde. Joka joutuu apua, anteeksi Aamena, minä olen aika helposti tuulen vietävissä näköjään. Vähänkin vimma käy tuolta ulkoa, niin minä heilun kuin mikäkin. Mutta oli miten oli, niin Divine Windi. Se meni alas ja kylään ja pitää monsterit poissa, mutta tuuli lakkasi yksi päivä puskemasta, kun Crimson Helm otti pyhimyspaikan läpi. Eiköhän? Joo. Eikö joo? Niin, silloin kun Crimson otti sen pyhätön itsellensä. Kylä on täysin haavoittuvainen ilman Divine Windia, mutta Divine Windi ei ollut meidän ainut menetyksemme. Tämä pyhäkköpyhittö on myös Serpentkristallin koti. On sanottu, että sillä on voima nostattaa 8-päinen serpentin kirous. Joo, eikö siis poistuttaa ilmeisesti? Joo, poistuttaa. Serpentikristalli. Hetkinen. Sitähän se kaksipittinen profeetta etsi. Joo, totta kai kukaan ei tiedä, jos se on todellisuudessa sellaista voimaa. Kuitenkin Gelsrain on Crimson Helmin alaisuudessa, joten emme voi tehdä enää mitään. Oi veljet, tämäkö on se ovi? Millähän varten nämä 8 reikää on? No ne on niitä meidän koiria varten, eli kyllä. 3 vielä puuttuu. Niitähän me sitten lähdemme seuraavaksi etsimään. Se on semmonen homma. Jos se on semmonen homma, että niitä meidän täytyy ehdottomasti etsiä seuraavaksi. Näin ollen matkamme käy pohjoiseen. Apua, minä en näe missä on pohjoinen. Voi ei meillä ole kompassia, Issun. Issun, sinun täytyy hankkia meille kompassi. Kompass. Joo, hanki. Voi veljet, minä en hanki sulle yhtään mettä. Mokoomakki. Minä hankavaa, herra jumala, kun sinä heilut ja riehut kummitakin. Oi Jeesus, minä sanon. Kyllä minä vaan sanon, että kyllä se on melkoista meininkiä. Joo, minä olen ihan samaa mieltä. Kyllä minä vaan sanon, että on se melkoista meininkiä. Näin minä aina sanonut, jonkin sinulle uskosin. Minä olen aina sanonut, älä hyppää nyt uimaan, ei ole aikaa uida. Kyllä minä olen aina vain niin kovasti sanonut, että kyllä minä olen aina sanonut sanoneeni sen, että minä olen aina sanonut sanoneeni. Kyllä. Okei. Mutta me päätämme tämän jakson tähän. Kiitos kun jaksoit sinnitellä tänne asti ja onneksi olkoon siitä myös näin ollen. Minun nimeni oli suuri ja mahtava I Might Erase You. Ja meidän on tullut aika poistua paikalta. Okei. Mutta juu, jatketaan tästä sitten seuraavassa jaksossa. Se on... kiitos ja hyvästi. Hei hei!